Kiitos mun Patreon-jäsenille kanavan tukemisesta. Moi ja tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla mä käyn läpi Joensuun lapsisurmatapausta, eli tapausta, missä 4-vuotias poika kuoli isäpuolensa kidutustyyppisen pahoinpitelyn seurauksena. Mä tein tästä jutusta videon noin 1,5 vuotta sitten, pian sen jälkeen, kun tästä kerrottiin uutisissa ensimmäisen kerran, mutta silloin pojan kohtalosta tiedettiin vain vähän. Nyt pojan ruumiista löytyneistä vammoista ja hänen kotioloistaan tiedetään enemmän, ja mä haluankin heti tähän alkuun varoittaa, että tää on taas näitä Vilja-Eerika-tyyppisiä keissejä, missä pieni lapsi on lastensuojelun asiakkaana, lapsen huoltajista on tehty useita ilmoituksia, ja silti lapsi on luovutettu näiden henkilöiden haltuun, joiden lainausmerkeissä hoidossa hän menetti henkensä. Nelivuotias pieni poika menehtyi kodissaan Joensuun rantakylässä varhain torstai-aamuna 8. kesäkuuta vuonna 2023. Edellisenä päivänä pojan 21-vuotias äiti oli poistunut kotoaan asioille ja oli jättänyt lapsensa tuolloin 25-vuotiaan poikaystävänsä hoidettavaksi. Pojan äiti tiesi, että isäpuoli oli ollut hänen pientä lastaan kohtaan jo pitkään väkivaltainen. Esitutkinnassa poliisi oli saanut haltuunsa pariskunnan toisilleen lähettämiä viestejä, ja näistä näkyi, että äiti oli sättinyt poikaystäväänsä siitä, että tämä oli pahoinpidellyt hänen lastaan. Yhdessä viestissä luki lainausmerkeissä, ja sit mietit vielä, että miksiköhän se ei susta tykkää, kun kidutat sitä vittu aina kun on poissa. Pojan äiti ei pitänyt siitä, että isäpuoli pahoinpiteli poikaa hänen poissa ollessaan. Hän ei kuitenkaan pitänyt asiaa niin vakavana, etteikö hän olisi arkaillut jättää lasta toistuvasti yksin isäpuolen kanssa. Äiti oli saanut 4-vuotiaan pojan edellisestä suhteesta. Suhde oli päättynyt toukokuussa vuonna 2021 ja poika oli jäänyt äidille. Biologisella isällä ei ollut tapaamisoikeutta. Pojan isä kertoi myöhemmin oikeudessa, että hän oli nähnyt lastaan hyvin harvoin, vain 3 kertaa vuoden sisään ennen pojan kuolemaa. Hän kertoi pyytäneensä saada tavata lastaan, mutta pojan äiti oli kieltänyt sen, ja hän näki poikaa viimeksi tämän ollessa 3-vuotias. Ehkä nuori äiti ei ollut halunnut, että lapsen isä näkisi, minkälaisissa olosuhteissa heidän lapsi joutui pärjäämään. Tai ehkä hän peitteli jotain muuta, tai sitten voihan kyse olla kostosta tai rangaistuksestakin. Nimittäin siinä, missä äiti oli aloittanut uuden suhteen väkivaltaisen ja päihteitä käyttävän ja kauppaavan isäpuolen kanssa, myös hänen eksä oli löytänyt itselleen uuden naisystävän ja saanut hänen kanssaan lapsen. Tämä naisystävä ei ollut kuulemma antanut isän viedä heidän lasta kuolleen pojan äidin ja tämän poikaystävän asunnolle, eikä mikään ihme. Siellä elettiin hyvin kyseenalaista elämää. 4-vuotiaasta pojasta oli tullut lastensuojelun asiakas helmikuussa vuonna 2023 sen jälkeen, kun hätäkeskukseen oli soitettu, että lapsen huoltajat vaikuttivat olevan lähes aina humalassa. Soiton takia poliisi oli käynyt tarkastamassa pariskunnan kodin ja sosiaalitoimen kriisipäivystäjä oli arvioinut kodin kunnon lapsen kannalta turvallisuusriskiksi. Tarkastusreissun jälkeen poika sijoitettiin kiireellisesti kodin ulkopuolelle, mutta poika ei kerennyt olla sijoitettuna kauaa. 20. helmikuuta vuonna 2023 sosiaalitoimi oli käynyt äidin ja isäpuolen luona vierailulla ja viranomaisille oli tullut sellainen kuva, että perheen tilanne oli mennyt parempaan suuntaan. Todennäköisesti äiti oli osannut esittää välittävää vanhempaa ja sanoi sellaisia asioita, mitkä kuulostivat sosiaaliohjaajan korviin hyvältä ja vakuuttavilta. Tätä ajatusta tukisi se, että myös pojan mummi, joka oli omien sanojensa mukaan ollut tiiviisti lapsen elämässä mukana, sanoi tyttärestään samaa, että tyttärelle poika oli kaikki kaikessa.
No, näin ei tietenkään ollut, muuten se olisi näkynyt äidin valinnoissa ja poika olisi vielä hengissä. Kuten tällaisissa tapauksissa on hyvin tyypillistä, pojan äiti väitti olevansa halukas korjaamaan asiat, mutta kuten me tiedetään, aina on helppoa sanoa kaikenlaista, että mä välitän, mä rakastan ja mua kiinnostaa. Todellisuudessa teothan ne osoittaa, mitä ihminen oikeasti ajattelee, että rakastaako, välittääkö ja kiinnostaako häntä oikeasti. Pojan äidin valinnoista voi päätellä, että lapsen hyvinvoinnista ja turvallisuudesta ei ole välitetty. Esimerkiksi sosiaalitoimen arviointikäynnin jälkeen äiti oli lähettänyt isäpuolelle viestejä, missä luki "Vittu mitä valittamista" ja "Vittu kun en ole tehnyt siellä mitään mitä piti". Tällähän mun ymmärtääkseni viittasi siihen, että sosiaalitoimi oli muun muassa halunnut tarkastaa pojan huoneen ja häntä harmitti, että hän ei ollut tehnyt siellä vaadittuja asioita. Itse asiassa näistä viesteistä tulee sellainen kuva, että pojan äiti piti itseään lastensuojelun uhrina. Kuulosti siltä, että häntä ärsytti se, että kodin asioihin puututtiin ja häneltä vaadittiin jotain. Että kuinka ulkopuoliset kehtasivat tulla määrittelemään, miten hän hoiti poikaansa. Tai ehkä hän ei pitänyt kotioloja ja lapseen kohdistuneita tekoja ongelmallisina ja tulkitsi sen takia perheen asioihin puuttumisen kiusantekona. Miksi muuten hän olisi reagoinut arviointikäyntiin tällaisin viestein? Sosiaaliohjaajan mukaan isäpuoli ei ollut vaikuttanut halukkaalta osallistumaan perhetyöhön, eikä osallistunut myöskään aktiivisesti keskusteluihin. Sen sijaan sosiaaliohjaaja oli pistänyt miehen silmät merkille, ja hänestä ne näyttivät siltä, että mies käytti päihteitä. Tätä ei ilmeisesti kuitenkaan pidetty lapsen kannalta kovin haitallisena asiana, tai ehkä meillä ei lastensuojelussa päihteiden käyttöä pidetä ongelmana, koska siihen oli reagoitu vain sanomalla, että tilannetta piti seurata. Pojan äiti oli tietenkin väittänyt, että mitään ongelmaa ei ollut, että päihteitä ei käytetty lapsen läsnä ollessa ja muutenkin päihteiden käyttö oli vain vähäistä. Tämä on ihmetyttänyt monia. Miksi äiti toimi näin? Että siinähän oli apua tarjolla nenän edessä, mutta mieluummin valehdeltiin tilanteesta kuin että otettaisiin apua vastaan. Pojan lähipiiriin kuuluvien henkilöiden valinnoista näkyy, että kun vastaan tuli tilanne, missä piti valita pojan vanhempien tarpeiden ja halujen, tai kuolleen pojan edun väliltä, lapsi hävisi joka kerta. Tätä olettamusta vahvistaa mun mielestä myös pojan äidin puheet oikeudenkäynnissä, mutta mä kerron siitä sitten myöhemmin. Maaliskuun 5. päivä vuonna 2023 sosiaalitoimi päätti, että lapsi voitaisiin palauttaa takaisin äidin ja isäpuolen luokse asumaan, ja näin tapahtui. Tästä ei kerennyt kulua kuin viikko, kun äiti jo kirjoitti isäpuolelleen viestin, missä luki: "Vitun sairasta, että sä riehut jossain, ja sen takia mun lapsi on vittu vaarassa, koska et osaa käyttäytyä. Kun aina pitää riehua ja kovistella, eikä ikinä voi käyttäytyä kuin aikuiset ihmiset." Ja toisessa viestissä luki: "Vaarannat mun lapsen sen takia, että sun pitää leikkiä jotain vitu Jeesusta." No, täytyy tässä mainita tuohon viestiin liittyen, että lapsen äitihän oli tietenkin tässä vastuussa omasta lapsestaan. Isäpuoli oli vain isäpuoli, eli hänellä ei ollut mitään oikeutta lapseen, eikä hän voinut päättää tämän asioista. Jos äiti olisi halunnut tosissaan suojella lastaan isäpuolen väkivallalta, hän olisi voinut tehdä niin. Isäpuolella ei olisi ollut siihen mitään sanomista. Ennen pojan kuolemaa äiti ja isäpuoli olivat viestitelleet toisilleen kodin tilanteesta ja surmatuksi tulleen lapsen kohtelusta. Isäpuoli: "No en saa edes olla omassa kodissa normaalisti, kun sä huudat mulle, jos kosken poikaan." Äiti: "Niin varmaan huudan, jos vittu kohtelet sitä väkivaltaisesti. Se, et tykkäät ratkaista kaiken väkivallalla, ei tarkoita sitä, että voisit vittu satuttaa mun lasta, joka on vitun pieni viaton ihminen, joka ei ole ikinä tehnyt sulle mitään pahaa." Isäpuoli: "Pikkasen näpäytin vaan." Tämä tokaisu, "pikkasen näpäytin vaan", kuvaa mun mielestä hyvin isäpuolen ajatusmaailmaa. Eli mä uskon vahvasti, että hänelle lapsen pahoinpitelystä muodostui tapa. Ehkä hän sai näin purettua ahdistustaan. Hän saattoi myös ajatella, että lapsi ansaitsi pahoinpitelyt,
eikä pitänyt tekojaan pahana. Pahimmassa tapauksessa hän sai siitä nautintoa. Kuten lähisuhdeväkivallalla on aina tapana, teot pahenee, koska niin sanotusti toleranssi kasvaa. Eli aina pitää satuttaa pahemmin ja useammin, jotta teosta saa saman tyydytyksen kuin ennen. Pojan äiti, isäpuoli ja lähipiiri väittivät kylläkin, että lapsi itse aiheutti vammansa, että hän oli kömpelö ja kova menemään. Esitutkinnassa äidin ja isäpuolen toisilleen lähettämät viestit kertoivat kuitenkin omaa tarinaa ja paljastivat mun uskoakseni vain pienen osan siitä, mitä pieni lapsi joutui kotona kohtaamaan. Näistä viesteistä näkyi, että pojan äiti oli tietoinen isäpuolen väkivaltaisuudesta poikaa kohtaan, että hän sätti isäpuolta tämän teoista, mutta ei tehnyt mitään konkreettista pelastaakseen poikansa ja peitteli lopulta miehen tekoja. Täytyy tässä kuitenkin mainita, että syyttäjälle jäi vahva epäily siitä, että myös äiti oli ollut poikaansa kohtaan väkivaltainen. Monia myös ihmetytti, että minkä takia oikeudessa äiti pyrki selittämään kaiken isäpuolen eduksi. Mitä mä oon lukenut ihmisten keskustelua tästä asiasta, monelle on jäänyt sellainen käsitys, että jos äiti ei olisi pysynyt tiukasti isäpuolen takana, isäpuoli olisi voinut paljastaa, mitä kaikkea hän itse oli pojalleen tehnyt. Eli että heitä molempia hyödytti kieltää kaikki ja pysyä toistensa tukena. No näiden viestien perusteella tämä tilanne tuntuu jotenkin todella hullulta. Eli vaikka tämä äiti sätti isäpuolta pienen pojan väkivaltaisesta kohtelusta, hän kuitenkin toistuvasti jätti lapsen isäpuolen kanssa kahden ja harmitteli sitten kerta toisensa jälkeen lapsen kohtaamaan väkivaltaa. Eli vaikka näistä sättimisviesteistä voisi tulla sellainen kuva, että äitiä harmitti pojan pahoinpitelyt, toisista viesteistä taas paljastui, että häntä vaikutti harmistuttavan enemmän se, että ulkopuolinen taho seurasi perheen tilannetta. Kun toukokuussa 2003 äiti perui lapsiperheiden kotipalvelun työntekijän käynnin, eikä työntekijä ollut peruutuksesta innoissaan, äiti oli pahoittanut siitä mielensä ja lähetti isäpuolelle seuraavat viestit. Vittu miten tyly toi piip on, kun sanoin sille, että joudun perumaan, kun piti mummoa tulla auttaa, kun kaatu, niin se vaan laittaa, okei, kirjaan. Silleen ok, kiva, mut ois vastannut jotain pikkusen nätimmin. Muutenkin ihan huora ämmä. Mut ihan hyvä vaan, että jouduin jäämään tänne, niin oli syy perua sen lehmän käynti. Tällä viikolla ei taida olla yhtään käyntiä keltää, kun peruin tänään piip-käynnin ja piip-perusen huomisen käynnin. Eli lapsen asioista kiinnostuneet henkilöt olivat huoria ja lehmiä, eli hän ei selvästikään pitänyt näitä tyyppejä korkeassa arvossa. Me itse tulkitsen hänen reagoinnin niin, että häntä raivostutti se, että joka kerta kun ulkopuolinen henkilö kyseli tai oli huolissaan pojan voinnista ja kodin elämästä, se oli muistutus siitä, että hän oli huono äiti ja sitä oli vaikea kestää. No myöhemmin samana päivänä äiti oli ilmeisesti päättänyt, että hänen piti vain totuttaa isäpuoli lapseen, että tässä oli kysymys tottumisesta. Äidin lähettämistä viesteistä voi päätellä, että äiti oli päättänyt totuttaa pojan ja isäpuoleen toisiinsa menemällä itse piiloon ja jättämällä heidät kahden kesken. Sitten äiti oli lähettänyt seuraavat viestit isäpuolelle. Mä tuun esiin, kunhan tuun. Haluun, että poika nyt alkaa tottua suhun eka kunnolla, kun ootte kahdestaan. Mut muista, että älä säikyttele kautta pelottele sitä, koska se pelkää tosi helposti, kun se luulee, että kiusaat vaan sitä ja kaikkea. Toivotaan nyt, että se tottuisi suhun taas nopee, eikä pelkäisi enää, että teet sille jotain, tai että huudat sille tai pelottelet sitä siksi, ne kaikki pitää jättää pois kokonaan hetkeksi. Toi huutaminen kautta äänen korotus, niin sekin pitää jättää pois hetkeksi kokonaan, että se pelko menisi pois. No käydäänpä tätä viimeistä viestiä vaikka tässä yhdessä läpi, eli tämä mun mielestä kertoo todella hyvin tämän äidin ajatusmaailmasta. Eli tämä viesti alkaa, toivotaan, että se tottuisi suhun taas. Eli selvästi tämä NS-tottumus oli mennyt pois, koska sitten viesti jatkuu. Eikä pelkäisi enää sitä, että teet sille jotain, tai huudat sille, tai pelottelet sitä. Eli selvästi äiti oli tietoinen siitä, että isäpuoli teki näitä kaikkia asioita, näitä kaikkia luettelemiaan asioita hänen pojalleen. Mä uskon, että tämä tottumus tässä
tapauksessa tarkoitti luottamista, että poika pitäisi saada luottamaan isäpuoleensa taas. Sitten hän jatkaa, että ne kaikki, eli lapselle jotain tekeminen, huutaminen ja pelottelu, ne kaikki pitäisi jättää pois kokonaan hetkeksi. Eli ei lopullisesti, vain siksi aikaa, että lapsi tottuisi, tai mitä mä luulen, luottaisi isäpuoleensa jälleen. Että vain siksi aikaa. Eli että sitten kun poika luulee, että isäpuoli ei tee hänelle enää mitään ikävää, niin sitten voi taas jatkaa. Että lainausmerkeissä toi huutaminen, äänen korotus, niin sekin pitää jättää pois hetkeksi, huom hetkeksi. Kokonaan, että se pelko menisi pois. Tämä viesti tuntuu todella hullulta. Tarkoitettiinko tällä viestillä, että hänen elämänsä oli mennyt nyt todella hankalaksi, koska lapsi oli alkanut oireilla jatkuvaa kaltoinkohtelua? Että he olivat lastensuojelun asiakkaita, eli heitä ainakin jollain tasolla seurattiin, ja lapsella oli jatkuvasti uusia mustelmia ja ruhjeita, joita hän joutui selitellä. Eli tarkoitettiinko tällä viestillä, että hetkeksi tämän meiningin piti loppua, jotta ulkopuoliset saataisiin uskomaan, että kaikki oli hyvin, ja sitten kun muut olivat vakuuttuneita siitä, että perheessä lapsella kaikki oli ok, niin homma voi sitten taas jatkua samaan malliin. Mitä sä luulet, että mitä tällä viestillä on oikein tarkoitettu? No esitutkinnassa myös isäpuolen kännykästä oli löytynyt mielenkiintoinen tekstiviestikeskustelu, jonka hän oli käynyt jonkun teinitytön kanssa. Isäpuoli oli pyytänyt tätä teinityttöä lapsen vahdiksi, jotta hän saisi ryypätä äidin kanssa rauhassa. Hän kirjoitti, että tyttökin voisi ottaa muutaman. Tämä kertoo hyvin tästä isäpuolen ajatusmaailmasta, että tarjotaan alaikäiselle lapselle alkoholia samalla kun tämä on lapsenvahtina. Että sillä tavalla saadaan kaikista paras lapsenvahti heille, että vähän alkoholia alle niin kaikilla on kivaa. Muutenkin isäpuolen suhtautuminen tähän lapseen tuli viesteissä ilmi. Hän sanoi, että tytön pitäisi tulla lapsenvahdiksi ASAP, eli niin pian kuin mahdollista. Että hänen oli pakko päästä huilaamaan ja että lainausmerkeissä välillä nimittäin tekisi mieli heitellä poikaa seinään. Eli tässä alkaa pikkuhiljaa varmasti kaikille piirtyä kuva siitä, minkä takia pojalle kävi, miten kävi. Hänestä ei välitetty ja huoltajien etu meni aina pojan hyvinvoinnin edelle. Päiväkodin työntekijät olivat kyllä pistäneet merkille, että lapsella oli usein mustelmia ja he tiesivät, että poika oli lastensuojelun asiakas. Viikko ennen kuolemaa eräs työntekijä oli kuullut, kun äiti oli huutanut pojalleen, luullen, ettei työntekijät kuulleet häntä. Päiväkoti oli ollut tästä sen verran huolissaan, että he olivat lastensuojeluun yhteydessä, mutta tuolloin sosiaalityöntekijä oli vain ilmoittanut, että perhetyö kävi perheessä ja että tilanne oli mennyt parempaan suuntaan. Lopuksi he olivat sopineet, että päiväkoti keskustelisi äidin kanssa perheen tilanteesta. No, maanantaina 5. kesäkuuta 2023, eli 2 päivää ennen kuolemaan johtanutta pahoinpitelyä, äiti toi poikansa viimeisen kerran päiväkotiin. Tuolloin päiväkodin työntekijä oli pistänyt merkille, että pojalla oli oikealla puolella otsaa iso mustelma. Niin iso, että siitä oli otettu valokuva. Työntekijä oli kysynyt äidiltä mustelmasta ja tämä oli selittänyt, että lapsi oli itse itsensä loukannut, että poika oli kaatuillut potkupyörällä. Tässä vaiheessa pojan vartalossa oli ollut jo muitakin mustelmia ja yhden lähteen mukaan päässä oli ollut 2 mustelmaa ja takaraivossa pitkä naarmu. Päiväkodin työntekijät olivat kyselleet pojalta, mistä mustelma oli tullut, mutta poika ei ollut sanonut mitään. Hän oli vain osoittanut päätään sanoen pipi, pipi. Ulkoilun aikana poika oli sitten yhtäkkiä kysynyt työntekijältä, että miksi isi aina kiusasi häntä. Kun työntekijä oli kysellyt tästä lisää, poika ei ollut enää jatkanut, vaan riensi takaisin leikkimään. Isillä poika oli tarkoittanut isäpuolta. Vaikka työntekijä oli pitänyt äidin selitystä mustelman alkuperäistä uskottavana, hän oli silti päättänyt olla lastensuojeluun yhteydessä. Sosiaalityöntekijä ei oltu kuitenkaan saatu kiinni, minkä takia tälle jätettiin viesti, mutta viestiin ei koskaan vastattu. Sosiaalityöntekijä, jolle viesti oli jätetty, kommentoi asiaa niin, että hän oli jo saanut viestin, mutta ei ollut kerennyt vastata siihen, että hänellä oli ollut kiireellisempiä asioita. Äitiäpäiväkodin huoli pojasta oli harmittanut ja se näkyy hänen ja isäpuolen toisilleen lähettämistä viesteistä. Äiti,
oot sitten varovainen sen lapsen kanssa, että ei ilmesty enempää mustelmia, kun varmaan luulevat, että sitä hakataan kotona, niin katokki, että sille ei satu mitään. Jaksa selitellä päikössä jokaista mustelmaa. Eikä tarvii kiusata, kun tonikäinen lapsi voi selitellä päikössä vaikka mitä. Jos se on selitellyt siellä, että isi kiusaa tai muuta, niin nehän kuvittelee, että oot hakannut sitä kuin sellaiset mustelmat naamassa. Näyttivät muutenkin siltä, että ei paljon uskonut sitä, että potkulaudalla kaatunut. Varmaan lasunkin tekevät, kun vaikuttivat just siltä, että kun oli se päiväkodin johtaja siinä ja lapsen ryhmän johtaja, että eivät usko sanaakaan. Isäpuoli vastasi tähän, että joo, no sen pää kolahti ihan vahingossa jonnekin, eikä poikakaan sanonut siitä mitään. Toisessa viestissä hän kirjoitti, ei jaksa olla tonkaa pitkää, kun kusee housuun ja paskaan perseessä, jonka joudun pyyhkimään. No sit ennen kuin mä kerron, että mitä pahoinpitelypäivänä oikein tapahtui, mä voisin kertoa, mitä pariskunnasta ja heidän elämästään on kerrottu julkisuuteen. Eli äidin ja isäpuolen naapurissa vuorotyötä tehnyt naapuri kertoi, että aina kun hän tuli aamulla noin 6 aikaan töistä kotiin, poika huusi niin kovaa, että huuto oli kantautunut hänen asuntoonsa. Naapuria oli ihmetyttänyt se, että poika huusi välillä 30 minuuttiakin, että äiti, äiti, ja hän uskoi, että jos äiti olisi mennyt huutavan pojan luokse, huuto olisi loppunut siihen paikkaan. Tässä tietenkin olisi toivonut, että naapurille olisi noussut huoli esimerkiksi siitä, että lapsi oli joko jätetty yksin, tai että lapsen huoltaja oli sellaisessa kunnossa, ettei hän kyennyt hoitaa lastaan. No, toinen naapuri taas kertoi, että hän oli nähnyt äidin ja isäpuolen usein viikonloppuisin läheisen ostoskeskuksen kuppilassa, että aina kun hän oli kuppilassa, pojan äiti ja isäpuolikin olivat siellä. Iltalehden artikkelin mukaan pariskunta oli muuttanut Riihisärkän kadulla sijaitsevaan kolmioon kevättalvella 2023. Molemmilla oli ollut pitkään jatkuneita taloudellisia ongelmia ja isäpuoli oli ollut jopa edunvalvonnassa rahan käyttönsä takia, mutta siitä huolimatta ongelmat olivat jatkuneet. Talousongelmien lisäksi miehellä oli myös rikostaustaa. Hän oli saanut erilaisia sakkotuomioita ja ehdollisia vankeusrangaistuksia varkauksista, petoksesta ja laittomasta uhkauksesta. Esimerkiksi keväällä 2022 hän oli nostanut kädessä pitämänsä kääntösahan lyöntiasentoon ja lähestyi sillä 2 miestä. Hän sai laittomasta uhkauksesta tuomion tammikuussa 2023, mutta tuomiot hänen kohdallaan ovat aina olleet lieviä. Esim. Tästä laittomasta uhkauksesta hän sai 30 päivää ehdollista vankeutta ja 500 € korvausvaatimuksen. Myöhemmin murhaoikeudenkäynnissä paljastui myös, että äitiä ja isäpuolta epäiltiin huumausainerikoksista ja varkauksista. Eli uhri oli tämän kuolleen pojan äidin mummo, eli se ketä äiti kävi auttamassa. Näillä reissuilla hän oli varastanut mummoltaan kipulääkkeitä, taisi olla oksikonttiineja, eli oksikonttiinit on tämmöisiä huumaavia kipulääkkeitä, joita ei tuosta noin vain ainakaan julkisella puolella potilaille määrätä. Se, että mummolla oli resepti näihin lääkkeisiin, kertoo, että hänellä on täytynyt olla kovia kipuja, joten teko tuntuu äärimmäisen häikäilemättömältä. Mutta toisaalta tässähän vain toistuu sama välinpitämättömyys muita kohtaan. No palataanpa sitten tähän kohtalokkaaseen pahoinpitelypäivään. Eli sinä torstai-aamuna äiti oli poikansa kanssa 2 kotona. Hänen piti mennä aamupäivällä mummonsa luokse hoitamaan asioita, eikä hän halunnut ottaa lastaan mukaan. Isäpuoli oli taas valvonut koko yön ulkona, ilmeisesti huumeita kauppaamassa ja oli samalla vetänyt kamaa. Alun perin äiti oli sopinut siskonsa kanssa, että poika menisi tämän luokse hoitoon, mutta sisko oli ilmoittanut, että hän oli liian väsynyt ja äidin piti keksiä tilanteeseen toinen ratkaisu. Hän laittoikin isäpuolelle viestiä ja pyysi tätä palaamaan kotiin. Kun ottaa huomioon, että lapsella oli päivähoitopaikka, mutta tätä ei viety päiväkotiin, ja että äiti oli sinä aamuna etsinyt netistä tietoa mustelmien nopeammasta parantumisesta, siitä ainakin mulle heräsi epäily, että oliko lapsille kenties tullut jälleen uusia mustelmia tai ruhjeita, että oliko häntä rangaistu siitä, että hän oli kertonut päiväkodissa, että isi aina kiusaa. No äiti lähti asioille jo ennen kuin isäpuoli saapui kotiin, eli toisin sanoen hän jätti lapsen yksin kotiin odottamaan isäpuolen paluuta.
Sitten hän lähetti isäpuolelle seuraavat viestit. Se on sit tosi kiukkunen, niin anna sille aikaa tottua suhun, äläkä väkisin mee sen lähelle, koska olisi kiva, jos poika tykkäisi susta, eikä pelkäisi heti, kun sanoo susta edes. Ja että äläkä sit oikeesti kiusaa yhtään sitä lasta, koska se oikeesti pelkää, että kiusaat sitä. Älä ota väkisin syliin tai mitään. Sitten viestittely katkesi, eli noin kello 11 ja 13 välisenä aikana isäpuolella oli muuta puuhaa. Hän teki pojalle jotain sellaista, että tämän kehoon ilmestyi kuolemaan johtaneet palovammat. Jotta kaikki on selville, miten pienestä pojasta oli kyse, uhri painoi kuollessaan vain 12 kiloa. Kuolinsyyn tutkinnassa pojalta löydettiin runsaasti mustelmia, jotka olivat eri paranemisvaiheissa, sekä laajoja, isoimmillaan 27 cm kertaa 27 cm kokoisia, tarkkarajaisia palovammoja kasvojen, kaulan ja rintakehän alueella. Ne kattoivat noin 10% lapsen kehosta ja olivat toisen asteen palovammoja. Näiden lisäksi pojalla oli ruhjeita ja verenpurkaumia, jotka ulottuivat jopa sisäelimiin asti. Lääkärin lausunnon mukaan lapsesta löytyneet vammat eivät voineet olla lapsen itsensä aiheuttamia, että se oli hyvin epätodennäköistä. Sen sijaan vammojen epäiltiin syntyneen lyönneistä, potkuista, puristavasta tai painavasta voimasta. Lääkärin lausunnossa ei mainittu mitään puremajäljistä, vaikka ensihoitaja myöhemmin oikeudessa kertoi, että hän oli nähnyt sellaisia. Se onkin ihmetyttänyt monia, että oliko niitä vai ei. No puoli yhden aikaan iltapäivällä äiti oli alkanut ihmetellä, kun isäpuolesta ei kuulunut mitään, ja hän laittoi miehelle viestiä. Mitä te siellä oikein touhuatte? Isäpuoli ei kuitenkaan vastannut mitään, joten äiti laittoi jonkin ajan päästä uuden viestin. Haloo, vittu, isäpuoli. Juu, äiti, kysymysmerkki. Isäpuoli. Eipä mitään, tuo riehuu ja siltä lähtee nahka poskista, kun pesin kirjaimellisesti Kustasen naamasta. Äiti, miten vitussa siltä lähtee nahkaa poskista? Miten vitussa sä oot oikein pessyt sen? Isäpuoli, no voi olla, että pesin liian kovaa sen naamaa. Äiti, voi jumalauta. Isäpuoli, sienellä. Äiti, ihan kuin ei näyttäisi tarpeeksi pahalta. Ootko vittu tosissas? En uskalla jättää sitä sulle enää ikinä, jos aina vittu käy jotain. Isäpuoli. No vittu, sillä oli Kusta ja varmaan paskaakin naamassa. Äiti. Miten sillä muka Kusta olisi naamassa? Vittu mitään sientä tarvii sen pesemiseen. Onpa vitun kiva, kun teet siitä vaan pahemman näköisen. Ikinä pääse päikkyyn tätä menoa. Tarvii vittu aina satuttaa sitä. Ihan tahalla sä oot vittu satuttanut sitä. Ihmekkää, kun pelkää sua. Ja sit mietit vielä, että miksköhän se ei susta tykkää, kun kidutat sitä vittu aina, kun on poissa. Isäpuoli vastaa tässä vaiheessa äidin tekstiin, tarvii vittu aina saatana satuttaa sitä, että ok. Ja viestiin ihan tahalla sä oot vittu satuttanut sitä, hän vastaa myös, että ok. Äiti, vitun sairasta. Kuka hankaa naamaa millään vitun sienellä, varsinkaan vittu olevinaan vahingossa liian kovaa? Tainnut ne mustelmat naamaankin tulla ihan tahallaan, koska onhan ne pari levinnyt, mutta niitä on lisääkin ilmestynyt. En tajua, mitä vittua sä sille lapselle aina teet, kun on poissa. Ja olevinaan rakastat sitä lasta ja tykkäät siitä, mutta ei toi kyllä siltä enää vaikuta. Jos et siitä lapsesta pidä, niin voit lähteä menee, mutta älä vittu kohtele mun lasta kuin paskaa, jos haluat, että mä en kohtele sua kuin paskaa. No kun äiti sitten palasi kotiin, hän näki lapsen kasvojen punoittavan. Hän selitti myöhemmin, että hän ei ollut ajatellut asiasta sen kummempaa, eikä hän myöskään ollut ilmeisesti lapsen voinnista sen verran kiinnostunut, että olisi esimerkiksi tarkastanut ihoa sen tarkemmin. Itse asiassa hän väitti, että päivä oli sujunut normaalisti, mutta huomasi sitten illalla, että lapsella oli 39 astetta kuumetta. Vaikka lapsella oli ollut pahoja palovammoja, äidin mukaan lapsi ei ollut ilmaissut kipua millään lailla. Mutta silti äidin tekstiviesteistä tulee hieman erilainen kuva. Hän oli nimittäin sinä iltana laittanut siskolleen viestiä, missä hän kertoi lapsen olevan ihan kiukkupylly ja kipeänä. Toisessa siskolleen lähettämässä viestissä hän oli kirjoittanut,
vittu kun tuolla lapsella on 39 astetta kuumetta ja mulle ei ole sitä lasten särkylääkettä eikä oikein suostu ottaa tota kun murskasin mehuun pikkumäärän Panadolin tablettia ja kyllä se sitä vähän ottaa, mutta ei tarpeeksi. No, tämä mehuksi väitetty juoma oli oikeasti energiajuomaa, eli hän oli sekoittanut Panadolia energiajuomaan. Sitten myöhemmin hän googlaa lapsen univaikeuksista, että siinä on taas järki ollut matkassa. No isäpuoli oli taas lapsen pahoinpitelyn jälkeen viestitellyt tuttavansa kanssa huumekauppaan liittyvistä asioista ja isäpuoli oli myös valittanut äidin taloudenpitotaidoista, että tämä oli välinpitämätön. Noin 8 tienoilla lapsi oli nukahtanut ja äiti sai rauhassa keskittyä itseensä. Hän oli tekstaillut siskonsa kanssa muun muassa Love Island-sarjasta ja viestittely oli lakannut noin puolen yön aikaan. Eli siitä pääteltiin, että äiti oli nukahtanut siihen aikaan varmasti tyytyväisenä siitä, että lapsi oli hiljaa. Syyttäjä ihmetteli oikeudessa äidin toimintaa ja niin on ihmetellyt myös moni muu. Että miten voi olla mahdollista, että äiti jätti kovista kivuista kärsineen poikansa yksin huoneeseen kuolemaan, eikä käynyt tarkistamassa tämän vointia. Itse voin sanoa, että kun mä tein päivystyspuhelimessa töitä, niin sinne vanhemmat soittaa kovin herkästikin ja puhelimessa välittyy kova huoli rakkaasta lapsesta. Ja siinä valossa pojan kohtelu tuntuu kylmältä ja välinpitämättömältä. Äiti oli kyllä omien sanojensa mukaan pyytänyt isäpuolta käymään katsomassa lasta, jos tälle tulisi yöllä jotain. Eli hän oli pyytänyt sitä ihmistä, joka oli pahoinpidellyt lasta toistuvasti, katsomaan pojan vointia. Oikeudessa äiti väitti, että isäpuoli oli käynyt pojan huoneessa katsomassa tämän vointia, ja isäpuoli taas väitti, että hän ei ollut käynyt. Mutta hätäpuheluissa isäpuoli taas sanoi, että hän oli käynyt lapsen huoneessa noin yhden aikaan yöllä. 7. kesäkuuta ja 8. kesäkuuta välisenä yönä poika kuoli palovammoihin. Torstai-aamuna noin 8:00 isäpuoli löysi lapsen kuolleena vuoteestaan ja soitti hätäkeskukseen kello 8:20. Aamulla tyttösen kanssa poika on tajuttomana tuossa sängyssä ja se ei reagoi mihinkään. No, se ei reagoi mihinkään, näin pitäisi tulla helvetin nopeasti. Minkä ikäinen? 4-vuotias. Ei reagoi mihinkään? Ei reagoi mihinkään. Joo, saatteko te millään tavalla sitä ereille? Ei millään tavalla. Joo, no yritäpä tässä puhelun aikana. Me ollaan ravisteltu sitä, vaikka mitä se ei herää. Joo, hengittääkö normaalisti? Ei. Joo, kokeilkaapa kämmensylällä suojan nenäessä, tuntuuko ilmavirta? Se oli kuumetta 30, mitä sillä? Kokeilkaa ilmavirta nytten. Mikä on ilmavirta? Suun ja nenän edestä kämmen selällä kokeile, tuntuuko ilmavirta? Ja hänellä on tullut suitsista palovammo ja se on niinku tuosta naamasta ja rintakehää asti. Se on niinku ruskeita. Suihkusta? Lapselle tullut palovammoja? Mitä? Lapselle tullut palovammoja. Ymmärsinkö oikein? Vastaatko kysymyksiin nytten? Joo. Paikalle lähetettiin useita ensihoidon yksiköitä. Äiti oli käsketty asunnon ulkopuolelle varmistamaan, että ensihoito osasi perille, ja hän olikin vilkuttanut hennosti ambulanssille heidän ajaessaan paikalle. Pojan huoneessa isäpuoli oli laskenut lapsen lattialle ja elvytti tätä hätäkeskuksen ohjeiden mukaan. Kun ensihoitaja saapui paikalle, hän kuvaili näkyä brutaaliksi. Hänestä näytti siltä, että lapsi oli kärsinyt silmitöntä väkivaltaa. Ensihoitaja oli pistänyt merkille, että lapsella oli lukuisia mustelmia, aikuisen hampaiden puremajälkiä ja laaja palovamma rintakehän, kaulan ja kasvojen alueella. Näistä puremisjäljistä ei ole sen koommin mainittu mitään, mikä on ihmetyttänyt monia tapauksesta lukeneita. Ensihoito jatkoi pojan elvytystä ja kun isäpuolella ei ollut enää mitään hommaa, hän alkoi paikalla olijoiden mukaan käyttäytyä levottomasti ja poukkoillen. Hän oli edelleen päihtynyt, ja kun vanhemmille ilmoitettiin, että paikalle kutsuttaisiin poliisi, isäpuoli vaikutti hermostuvan. Poliisi löysikin isäpuolen asunnon keittiöstä pillereitä kädessään. Isäpuoli oli kysynyt poliisilta lupaa ottaa ne, mutta lupaa ei oltu annettu.
Isäpuoli oli puhunut kuulemma sekavasti ja oli kertonut, että hänen oma poika oli kuollut. Sitten hän valitteli omaa kohtaloaan, kun ei ollut edes aamutupakkaa saanut polttaa. Kerran hän oli potkaissut roskapönttöä. Molemmille äidille ja isäpuolelle ilmoitettiin, että lapsi oli kuollut, että hänen hyväksi ei ollut mitään tehtävissä. Isäpuoli oli kuulemma ehkä vähän hätkähtänyt uutista, äiti oli ollut taas itkuinen ja poissa tolaltaan. Isäpuoli oli kertonut, että hän oli nähnyt lapsen viimeksi elossa kello 1 aikaan aamulla. Hätäpuhelussa hän oli sanonut, että lapsella oli ollut tuolloin huono olla. Hän selitti, että hän oli ollut kahdestaan lapsen kanssa edellisenä päivänä, että lapsi oli sotkenut itseään ja hän oli vienyt lapsen suihkuun, että hän ei osannut hoitaa pesua ja vesi oli ollut siksi liian kuumaa. Pojan ruumiista löytyneiden vakavien vammojen takia molemmat äiti ja isäpuoli otettiin kiinni ja vielä samana päivänä, noin kello 11 aikaan aamupäivällä, poliisi ilmoitti tapauksesta julkisuuteen. Seuraavana päivänä äiti ja isäpuoli vangittiin pojan murhasta epäiltyinä. Lopulta syyttäjä vaati kuitenkin vain isäpuolelle elinkautista vankeusrangaistusta murhasta ja äidille 9 vuotta vankeutta taposta. 4-vuotiaan pojan murhaoikeuden käynti pidettiin 12-14 helmikuuta 2024 Pohjois-Karjalan käräjäoikeudessa. Henkirikossyytteiden lisäksi molempia syytettiin huumausainerikoksesta, joka tapahtui 18. lokakuuta 2022 ja 8. kesäkuuta 2023 välisenä aikana. Äitiä syytettiin sen lisäksi vielä varkaudesta ja isäpuolta varkauteen yllyttämisestä. Eli äitiä epäiltiin siitä, että hän oli varastanut mummonsa kipulääkkeet ja kuulemma nämä lääkkeet olivat pääasiassa päätyneet isäpuolelle, mutta myös muille ihmisille. Molemmat myönsivät syytteet. 4-vuotiaan pojan surmasta syyttäjä kertoi näin. Hänen mukaan poika oli kuollut päiviä kestäneen väkivallan päätteeksi ja että isäpuoli aiheutti kuolemaan johtaneet vammat todennäköisesti kodista löytyneellä höyrymopilla, josta lähti yli 100-asteista höyryä. Höyrymoppi sopi tekovälineeksi sen koon ja palovammojen tarkkarajaisuuden vuoksi, eli oli hyvin epätodennäköistä, että suihkutuksesta tulisi samanlaista palovammaa, mitä pieneltä pojalta oli löytynyt. Yksi ensihoitajista oli sanonut, että maailman taitavinkaan suihkuttaja ei saisi sellaista palovammaa aikaiseksi. No tämän palovamman lisäksi pojalta löytyi muitakin vammoja eri puolilta vartaloa ja päätä, ja vauriot olivat yltäneet jopa sisäelimiin saakka. Syytteen mukaan myös äiti oli osallistunut lapsen pahoinpitelyihin joko yksin tai yhdessä isäpuolen kanssa. Teot olivat iskuja, potkuja, puristavaa tai tylppää väkivaltaa. Näistä teoista lapselle aiheutui lukuisia vammoja ja ruhjeita. Äiti oli kuitenkin ollut poissa kotoa palovammojen aiheuttamisen aikaan. Hän oli jättänyt lapsensa tätä aiemminkin jo väkivaltaisesti kohdelleen ja päihtyneen isäpuolen kanssa. Kun äiti sitten palasi kotiin, hän tiesi, että isäpuoli oli hänen poissa ollessaan taas aiheuttanut lapselle vammoja, mutta ei tarkistanut vammojen laatua sen tarkemmin. Syyttäjä kertoi, että lapsen kuumetta ja kovaa kipua oli taas lääketty kylmähoidolla ja kipulääkkeillä, eli että lapsi ei ollut saanut vammoihinsa asianmukaista hoitoa. Sen takia lapsi oli yöllä menehtynyt vammoihinsa ja siksi äitiä syytettiin poikansa taposta, koska äidin olisi täytynyt käsittää, että lapsen asianmukaisen hoidon laiminlyönti johtaa lapsen kuolemaan. No molemmat syytetyt tietenkin kiistivät kaikki teot. Äiti väitti, että lapsi ei ollut koskaan kohdannut väkivaltaa heidän osaltaan, että joo, ehkä häntä oli nostettu joskus tarpeettoman kovakouraisesti vuoteesta, mutta ei muuta. Lapsen ruumiista löytyneet vammatkin olivat lapsen itse itselleen aiheuttamia. Kun häneltä sitten kysyttiin, että no minkä takia hän olisi sättinyt isäpuolta lapsen kidutuksesta ja jatkuvasta väkivallasta lasta kohtaan, hän selitti, että hän oli vain kärkäs puheissaan, että ei niitä kannattanut niin tosissaan ottaa. Isäpuolikin totta kai kiisti olleensa väkivaltainen lasta kohtaan. Palovammat hän selitti sillä, että kun hän oli pestyt lasta eritteistä, hän oli ollut vahingossa tulikuumalla. Että lapsi oli siinä suihkussa kyllä huutanut, mutta että ainahan se huusi suihkuun mentäessä. Se, että lasta ei oltu viety lääkäriin, selitettiin sillä, että mistä vanhemmat olisivat muka voineet tietää, että näin olisi pitänyt toimia. Että lapsella oli kuumetta normaali 39 astetta, että miten siitä olisi muka voitu mitään päätellä.
14. helmikuuta oikeudenkäynnin päätteeksi molemmat äiti- ja isäpuoli päästettiin vapaalle odottamaan tuomiota. Käräjäoikeus selitti päätöstä niin, että pääkäsittelyn jälkeen ei enää ole todennäköisiä syitä epäillä syytettyjä sellaisesta rikoksesta, josta ei ole säädetty lievempää rangaistusta kuin 2 vuotta vankeutta. Eli saa nähdä, että mitä tämä sitten käytännössä tarkoittaa, että minkälaiset tuomiot sieltä tulee. Ja tämä tuomio luetaan siis maaliskuun 11. päivä. Mä itse veikkaan, että he tulee pääsee aika vähällä, mikä on siis mulle tämmöinen todella iljettävä ajatus. Mulla onkin sulle tähän loppuun semmoinen kysymys, että mitä sä veikkaat, että minkälainen tuomio sieltä tulee? Että vaikuttaa siltä, että murhasta tai taposta heitä ei ainakaan tuomita, eli saa nähdä, että minkälainen tuomio sieltä sitten voisi tulla. Et moni on väläytellyt esimerkiksi pahoinpitely- ja kuolemantuottamustuomioita, mutta saa nähdä. Kirjoita ihmeessä kommenttia tuohon alas ja tähän loppuun, niin ei mulla muuta kuin, että kiitos kun katsoit tämän videon, tykkää siitä jos jaksat ja nähdään ensi videolla. Moi!